Wow, sen rakamını yem ya. İso poti on gelka. Si, ya iso ya poti. Loshua. Ai! Au, minulla on silmä mustana sinun takia. Ei ollut, vaan sinun seitin syy. Sinun seittihän asuu minun ääliö. Joo, se meni liian pitkälle. On aika lähteä perään. Soitan tietokoneelle kaverille. Nyt soitan. Nyt ostetaan auto. Nyt se on tulossa. Karkumatkalle.